Animal Planettia kattellessa ja ruokaa sulattaessa. Ja sitten olisi tää kolmannen oluen testi. Krusovitze, Shakespeare, Lager. Katsotaan mistä tää on kotos. Ei muuta kuin. No, maistetaas nyt sitten, vaikka ihan tästä töllekistä. Maku on parempi mitä siinä. Edellisessä, mutta ei niin hyvä mitä siinä, missä oli se hainukuva. Että tasan 4.5. Tässä ei maistu niin se ollut sillä lailla. Vähän niin kuin tuohon takakieleen, sillä tulee semmoinen pieni, mutta ei oo, paljon tässä on. Tässä on noita, tässäkin on 4.7, että nämä on kaikki ollut 4.7. Että ihan hyvä ollut tälleen. Jouluruuan päällä ja hitaastihan toi menee, kun vähän täynnä. Joo. Mä jatkan tässä surffailua ja joulunviettoa. Sitten vielä viimeisenä testaan tänään sen. Olisiko nyt joskus 10 maissa tai jotain sen yhden oluen vielä. Näkyy sitten mikä se olikaan, mä en muista. Nonni, moro.